Tisseihin? Joo. Oikeesti? Yes, I think. How? Oh fuck! Mitä? Tää on vittu hyvä! Oot äijä, nautin. Hei mitä? Hei vittu, mä otin aplodit, saatana! Ei vittu, sori anteeksi. Shokiko? Saanko mä nimmari myös? Saat. Mihin sä haluat? Se mun tisseihin. Tisseihin? Joo. Oikeesti? Että tosissaan. Ei mulla tussi täällä. Oota, mä haen tussin. No niin, vittu nää. Mä miten tohon? No niin. Pistä tohon vielä. Kale! Tohon vielä. Ei vaan tohon vielä nimmari, mitä vittua? Ilman. Tänne näin. Ja sitten kuivalle balle. Tänne. Pysähtyt sä poliisikotto vai kokeneen? 200 älkää ampuko sähköä. Henkilö on vedessä vittu ollut, niin saatana kärventyy koko jätkä sen jälkeen. Pysähdy! Tai poliisi käyttää voimakeinoja. Saman tien! Perkele! Poliisi on... Sinä tarvitset tehostusta! Nyt olet taas normaali! Se minigolfeja ja Joo. curlingia ja... No siis täskä tää oli tää tehdä juttu. Näin helppoa se on. Voinko lausua runon? Sä et runo aina irtoon. Noniin. Tampereen kadut ovat ne ainoat kadut, missä lehti putoaa ja syksy saa, mutta minä en. Vitun kova. Pakko sanoa, että vitun kova. Ja pystyy silti samaistumaan. Siis kaikki rakkaus Imatralle, mutta hyi vittu. Onks tää niinku Tsernobylin ihan vieressä vai? Ei vaan. Tää on hauska. Tästä meisin. Mikä on lempibändi? Lumivalke. Iltaa, kuukausi enää ja koiralla olisi sterilisaatio. Pelottaa jo etukäteen leikkaus. Pääasia, että leikkaus menee hyvin ja pääsee vihdoin harrastamaan suojaamatonta seksiä. Katri. Se kun... Mikä et saa aiheena selitetään. Ja muikkuset. Vittu. Kuka vittu näin? Karkkonen, pitäisikö saunaan lähteä? Okei, nyt pikkuhetki. Sony on paluuni vaihtu Tepolo-runkkarista vaan vittu mekkohemuliksi. Yhtäkkiä.